tutkimme omenia. Mitähän eroja huomaat niissä? Opuren häe ganska mycket lätt och lite gul. Joskus et jaksa syödä koko omenaa. Miltä omena näyttää, kun olet säilyttänyt sitä jonkun aikaa? Mä mamma otan kivora, että voi syyskoppe. Mä mamma haas parannut, se on ne ihmistä on bryyna. Mitä voisi tehdä, jottei omenan pinta muuttuisi ruskeaksi? Mä kan laadata meidän vuosi jo sen syyskoppe. Tänään kokeilemme, olisiko sitruunan mehusta apua. Äppel inska bli beroende. Vad ska man göra? Äta upp. Man ska äta upp den genast, ja. Det var det vi kom till. Är citronen bra?